No niin, tässä on tämmönen räikkäsysteemi. Eli siinä on koko ajan naruja, tuo räikkä kiinni, se, kun lähtee käymään, niin se kelaa. Se on räikkäkytkin. Nyt kun mulla epäonnistui se vetonarun jouse homma, mä en enää viitti yritä, tuli silmille saatana. Niin. Tässä toisessa on ilmeisesti erilainen tää vetohomma. Kuka muistaa semmoitteen videon kuin Vulkan 20, pistäkää hakuihin, niin löytyy. Tässä se saatana taas on. Ja kauanko sit on taas aikaa. Yritetään taas. Tämä on helvetin vähän, onko 100 tuntia ajettu. Se on vaan ollut. Siinä on vaan nuo jouset päin vittua. Mikä tuolla idonputserin alla on. Tuosta koppaa irti ja niin poispäin ja toi vetohomma tohon. Tässä on taas ihan mätä, koska käytöstä vuodesta on ollut 10 vuotta ainakin. Se on tosiaan tuolta hitsattu ja täällä on alkavaa ihan samaa, mutta se oli semmoista nippanappa. Työntöhomman korvakkeet kummaltakin puolelta. Tänne joutuu laittaa peltiä toiselle puolelle. Kanttaisin sitä vähän vielä tänne päin, että on tukevoituu. Rumahan se on kun saatana, sanonko mikä. Mutta tälläkin on aika vähän ajettu. Seissy vähän enemmän. Ja tässä olisi koppa ihan hyvä. Mutta kaasari jos systeemit, että tästä mä laittaisin itselleni. Mut eikö se mene, vaihtamalla paranee. Katsotaan mitä tulee tulosta. Siitä sitten lähti. En jaksanut sitä parempaa kameraa ostaa. Olkoon 360. Joo. Käsi vähän saatana kipeä. Ja iho. Samoja sitten juttuja. Tuota sammutushomma niin kuin täällä Kittajärjolla, mitä tuota painaa, muuten sammuu. Ihan perseistä. Mitähän tässä lukee? Mitähän vuoteen tää on? Vane it USA lukee tossa saatana. Vuoden kode. Mitähän tää on? 04-06-14. 99-04-20-CE. Googlettakaa siitä. Tuossa on joku 3161754. Näitä vuosilukuja. On tuo vaijerin kohta kiinni. Voi vaijeri, onkohan siinä sama koko? Ei tietenkään. Mitä tietenkään? Ei toimia. Ei toimia. Se on varmaan taas tuuma koko ajan. Meni pelin hohtime. Kasi olisi hyvä. Täällä on perissä pitkällä vaan tehdään hommia vittu. Täällä tulee naapurille persettä. Onks tämäkin nyt sitten kuuluttu? Toi on tärkeä osa. Se on tommonen, jota ton paistaa. Tohon noin. Tää on etanoita. Keinonen on noita. Tässä on samanlainen tää. On yks tämmönen samanlainen koppakin. Saatana joo.
jospa siellä sitten lähti. Tämä näistä ruuvimutteri vielä. Vahain saatana pultti pystyyn saatana. Paljon helpompi kuin lähtee kädellä naputtelee. Näin mä muuten tee. Kukaan muuten pultti pystyyn on iso skruumi ja mä joudun kuitenkin tohon noin vaihtoon variaattoriin pendeksiin ja toiseen mä joudun vaihtamaan hihnan ja tähän toiseen 5 gramman rullat. Kyllä tässä hommaa on. No niin, en käytä voimahyötyä, tavallisella hylsyllä, tuuma koko. Tästä hylsyllä kalleista mallista on ollut perkeleesti hyötyä. Tulko pois siellä käymään. Oli näpäytys. Ei tarvitse kun hipasta täältä, mitä on irti. On tässä samanlainen. Eli tää on vaan mutteri, jossa se kiinni. Täältä näin saatan ytimen. Ei vittu voi olla. Tää käykin tänne vielä. Ei jumala auta. Voiko olla hyvä säkä? Parempaa voi käydä. Jumala auta. Sehän saatana kävi. Voi ei ollut kameran jalkaa. Napotetaan se kiinni. Tää on tulpaa. Mitä lähtee? Ei ylety. Se akseli on muuten pitkä, se ottaa kiinni tuohon. Ei tää käykä tähän saatana. Voi vittu. Akseli Kallen Kallen perkele. Ei tää onnistunut. Tätä akseli poikki. Miksi? Ei ole mitään hyötyä. Kohan se joskus saadaan samanlainen. Mä pääsin nyt koittaa, kun se toi akseli. Perässä. Kohta poikki. Täytyy vähän miettiä nyt asioita. Akseli on tässä saattaa pitempi. Mihinkähän tämä kamera menee? Tässä on tuli nysä. Voi perkele. Se näköjään ihan kiirellä toi. Täällä on sama juttu. Kiilo tossa noin. Näettekö te? Joo. Joo, nyt mietitään. Vähän bensa haisee. Perkele, kun tuli silloin viikko sitten laitettua bensaa. Asemissa, totesi Mossaarassa saatana. Jää typerä päälle. Ei vittu. Ostaa suoraan tuohon korkkiin. Ei hyvä. Vittu, tää on nyt helmentäkin hyvä. Oh.
lääkärissä. Ihmetellään, että saadaan sormet tippuu, mistä johtuu. Nyt paljon terveisiä sinulle minä. Kappi poikki. Ei ole tuulee vähän täällä. Noin. Kappi on poikki. Meillä ei neljä korvat ihan rikki. Niin, mitä sisällä taas? Mitä? Erik, ne kamerakin täällä on päällä, turhaa.